Oikein hyvää huomenta. Se taas uutta videota pukkais. Voi olla, että tääkin pätkä on varsinaista sekoilua, mutta pysykää matkassa, kyllä nää tästä vielä kehittyy. Siivouslista, niin tein muutaman kotityön, niin laitoin pari rastia itselle tossa ja joku saattoi ehkä huomata, että mulla on vähän vähemmän rasteja kuin Alinalla, niin ei se mitään. Tää on semmonen kilpailu, mihin mä voin antaa vähän etumatkaa. Taas touhukas päivä. No ensimmäiset klipit oli mun uudesta aamurutiinista, josta mä yritän muodostaa itselleni uutta tapaa. Ne, jotka on kattonut mun edellisen video, missä mä kerron ne yleisimmät virheet, mitä mä teen, kun mä kuvaan videota, niin voin kertoa, että en oo vielä kerennyt petrata tähän videoon, koska en oo käsikirjoittanut tai miettinyt sen pidemmälle, vaan laittanut taas kameran laulaa ja sitten nyt taas editissä yritän miettiä, että mitenhän nämä klipit saadaan peräkanaan ja niinku muodostamaan jonkunlaisen tarinan. Tänään tuli käytyä punttisalilla ja itse asiassa tällä viikolla on tullut ihan hyviä sporttia, että 3 salia ja 1 sulkapallo. Mä yritän tässä kesäksi päästä taas vähän kuntoon ja pitää käydä vähän kouluttaa näitä tykkejä taas, niin juhannukseksi pitää olla kesäkunnos.
Taas uusi terveellinen elämä siis päällä. Tuli tuossa käytyä pitkästä aikaa myös keilaamassa ja otettiin Alinan kanssa pieni skaba, minkä mä voitin niukin auki. Tuli käytyä kirjakaupassa pitkästä aikaa ja ostin tämmösen kirjan. Mä oon kuunnellut tätä äänikirjana ja halusin ostaa tätä fyysisenä painoksena, koska mä halusin palata muutamiin asioihin. Tässä kirjassa puhutaan hyvin mun mielestä unesta ja nukkumisesta sekä oman vireystilan säätelystä ja miten niin kuin vaikuttaa sun jokapäiväiseen elämään. Mä en ole koskaan oikein ollut mikään lukuihminen, mutta viime aikoina mä oon alkanut ajattelemaan, että mun pitäisi ehdottomasti lukea paljon enemmän. Niinpä mä hetken aikaa yritin tehdä sillä, että mä joka ilta aina lukisin kirjaa ennen kuin mä menen nukkumaan. Mut tuli semmoinen ongelma, että iltaisin kun mä yritin lukea, niin mä olin aina sen verran väsynyt, että mä jaksanut oikeastaan keskittyä mihinkään. Joten mä käänsin tän niinku toisinpäin, että mä luen aina aamuisin suurin piirtein kappaleen verran ennen kuin mä lähden töihin. Tämän uuden aamurutinin takia mä joudun heräämään hiukan aikaisemmin, mitä mä oon aiemmin tottunut, mutta aikaisemmat aamut tuo rauhaa siihen tekemiseen, koska tietää, että ei oikeastaan mihinkään kiire. Mä huomannut näissä aikaisissa aamuissa sen, että toki voi hiukan väsyttää enemmän kuin se, että nukkuisi hiukan pitempään, mutta se, että kun sä nouset aikaisin ja otat siihen heräämiseen aikaa, niin sä oot sitten loppuviimein paljon niin kuin virkeämpi kuin se, että sä nouset ylös ja lähdet äkkiä kiireellä niin kuin siihen uuteen työpäivään. Niin. Plus mä oon yrittänyt nyt, että silloin kun mä herään aamulla ja teen nämä mun aamutoimet, niin se ensimmäisen tunnin aikana mä en katsois mun puhelinta ollenkaan, mutta välillä mä lipsun siitä, mutta yritän sitä, että mä en puhelinta käyttäisi oikeastaan mihinkään sen ensimmäisen tunnin aikana. Mä oon hommannut itselle jopa fyysisen herätyskellon, jotta mun ei enää tarvitse tuota puhelinta viedä tuonne makkariin, jotta se puhelin ei ole ensimmäinen asia aamulla, mihin mä kiinnitän huomiota, vaan se, että mä saan rauhassa herätä, juoda aamukahvit ja valmistautua niin kuin uuteen päivään. Tämmöisiä höpinöitä tämän jakson verran, ja mikäli tykkäsit tästä videosta, niin voisit ajatella, että tilaat tämän kanavan, niin sitten saat sinne aina ilmoituksen, kun tulee uutta videota. Mutta me nähdään kuitenkin taas ensi videossa. Se on moro!